Hyvä seminaariyleisö, arvoisa apulaiskaupunginjohtaja, rakkaat ystävät ja kollegat. Minulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi Himo 4-seminaariin tänne Gloriaan. Minun nimeni on Kaisa Kettunen ja toimin Annantalon johtajana. Seminaarimme nimi on häpeilemätön ja monimerkityksinen. Se on lyhenne sanoista hillittömän monitaiteinen. Monitaiteisuus ja taidetoimijoiden välinen yhteistyö on ollut tämän seminaarin ydintä alusta pitäen. Olemme nyt kokoontuneet pohtimaan taidekasvatuksen, yleisötyön, oppimisen, kulttuurin, taiteen ja tieteen ilmiöitä 4 kertaa. Entä se hillittömyys? Se tulee ehkä sivutuotteena, kun eri taiteenalojen ihmiset tapaavat, törmäävät ja tekevät asioita yhdessä. Tai sitten se kuvaa seminaaria valmistelevan työryhmän työtapaa. Hillittömän hauskaa ja hillittömän omistautunutta. Kiitos teille kaikille, jotka olette puurtaneet hillittömästi, jotta me voimme olla täällä tänään ja huomenna. Ja heti alkuun minulla on valitettavasti huonoja uutisia. Pääpuhujamme Paul Collard on jumissa Amsterdamin lentokentällä tällä hetkellä ja todennäköisesti onnistuu saapumaan Helsinkiin vasta illalla. Niinpä hänen puheenvuoronsa jää tämän päivän ohjelmasta pois ja siirrämme sitten sitä loppuosaa vaan pikkasen edemmäksi. Sen sijaan yritämme nyt varmistaa, että hän todella saapuu illan aikana ja huominen päivä alkaa Paul Colladin keynote-puheenvuorolla. Eli hänen osuutensa on siirretty huomiseen päivään kello 12.45 alkavaksi. Pahoittelen, tällaista tämä on, kun vettä tulee taivaalta ja Amsterdamissa ilmeisesti myös ihan sama tilanne, lentoja peruutettu. Mutta siitä huolimatta uskon, että meillä on todella kiinnostavat sekä tämä että huominen päivä edessä. Sillä tämä Himo-nimi, tämä viittaa myös haluun ja intohimoon. Sitä täytyy löytyä taiteen, nuorten, lasten ja taidekasvatuksen parissa työskennellessä. Hyvän opettajan ja taidekasvattajan ominaisuuksista tärkeimpiä on kyky innostaa ja motivoida oppilaita ja olla itsekin innostunut ja motivoitunut. Mä muistan hyvin, kun 2,5 vuotta sitten kysyin yhdeltä Himo 3. seminaarin taiteilijalta, että mikä hänen intohimonsa on, mikä hänet sytyttää. Ja hän vastasi, että se on hänen oma työnsä. Ja se tunne hänen työssään, kun hän kerta toisensa jälkeen voi hypätä kylmään veteen tietämättä, mitä tapahtuu. Huolellisen valmistautumisen jälkeen on vain uskallettava ja yleensä hyppääminen palkitaan. Vedestä avautuu uusia maailmoja, virta vie mennessään ja viileä vesi virkistää. 8 vuotta sitten, kun Himo-seminaarien sarja alkoi vuonna 2005, ensimmäisen seminaarin teemana oli taidelaitosten yleisötyö ja taiteiden välinen yhteistyö. Vuonna 2007 Himo-2-seminaarin teemana oli nuoret ja osallisuus. 2011 oltiin todellisuuden jäljellä taidelaitosten yleisötyössä ja nyt tutkimme taiteen ja kulttuurin avointa lähdekoodia. Avoin lähdekoodi tarkoittaa tietokoneohjelmien tuottamis- ja kehitysmenetelmiä, jotka tarjoavat käyttäjälle mahdollisuuden tutustua ohjelman lähdekoodiin ja muokata sitä omien tarpeidensa mukaisesti. Avoimen lähdekoodin periaatteisiin kuuluu myös vapaus käyttää ohjelmaa, kopioida ja levittää sekä alkuperäistä että muokattua versiota. Avointen lähdekoodien muuttuvassa maailmassa myös oppimisen ja opetuksen tavat ja tilat ovat murroksessa. Lasten ja nuorten kulttuurikeskusten verkosto Taikalamppu on tuottanut 10 toimintavuotensa aikana lähes 30 taidekasvatuksen menetelmää ja menetelmäopasta, jotka ovat vapaasti ladattavissa, käytettävissä ja muokattavissa verkoston nettisivuilla. Aamupajoissa näihin menetelmiin pääsitte tutustumaan myös oman tekemisen kautta, samoin kuin Helsingin muiden kulttuuritoimijoiden ja taidelaitosten menetelmiin. Olemme jo pitkään tehneet avointa ja yhteisöllistä yleisötyötä, jossa osallistujan ja tuottajan roolit ovat vähitellen sekoittuneet. Kuulemme näiden päivien aikana erilaisia näkökulmia ja kokemuksia oppimista ja pohdimme tietoa, kokemusta ja oppimista. Myös tässä Himo 4-seminaarin visuaalisessa ilmeessä, joka tuolla pyörii, niin se perustuu avoimeen lähdekoodiin. Animoidussa kuvasarjassa ja myös ohjelman sisäkannessa olevissa pikkukuvissa on käytetty kasvojen tunnistusohjelmia varten kehitettyä Eigenface-algoritmia.
Sitä on muokattu luomaan seminaarin esiintyjien kasvokuvista satunnaisia yhdistelmiä. Voidaan siis sanoa, että näemme tuolla ruudulla koko ajan muuntuvan kuvan keskivertoseminaariesiintyjästä. Keskiverto kuulostaa vähän latistavalta, mutta onneksi omankin havainnon mukaan tuo sekoittaminen, satunnaisuus ja muokattu algoritmi muodostaa itse asiassa aika kiehtovia kokonaisuuksia. Mä todella odotan kuulevani kaikkien näiden iltapäivien puheenvuorot ja uskon, että koemme kiehtovia yhdistelmiä ja saamme jakamalla oivalluksia oman työmme käyttötarpeiksi. Mukana tuossa kuvavirrassa on myös avauspuheenvuoron pitäjä, Helsingin sivistystoimesta ja henkilöstöhallinnosta vastaava apulaiskaupunginjohtaja Ritva Viljanen. Lämpimästi tervetuloa sinulle ja kaikille teille muillekin tänne Gloriaan. Joo, hei vaan kaikille ja lämpimästi tervetuloa tähän 4. Annantalon taidekeskuksen järjestämään himoseminaariin. Mä aloin heti välittömästi katsomaan, missä on mun silmälasini ja kuvaa. Tämä oli hirveän hauska idea. Ja hauska on nimikin, himo, koska sitä intohimoa, innostusta, avoimuutta ja sitä, että mä oon ollut esimiestehtävissä aika pitkään, mutta meni varmaan kauhean kauan ymmärtää, ennen kuin mä ymmärsin, että kaikkein voimakkain johtamisväline, mitä mulla ikinä on, on sanat kiitos, ole tärkeä, anteeksi, ja se, että on itse kauhean innostunut siitä asiasta. Sen enempää sun ei tarvitse, kun mennä sinne tavallaan kuin hihkumaan, että hyvä, jatkakaa. Ja mä sanon sen nyt teille täällä. Mä oon aina ajatellut, että sana vimma on yksi hauskimmista, mitä Suomessa on, mutta kyllä tämä himo, joka tulee tästä hillittömän monitaiteinen, niin sekin on hauska sana. Himo kokoaa yhteen laajan joukon lasten ja nuorten parissa eri tavoin ja eri aloilla työskenteleviä asiantuntijoita, osaajia ja entusiasteja. Aina ensimmäisestä vuonna 2005 Ateneumissa järjestetystä seminaarista lähtien mukana on ollut ammattilaisia taide- ja kulttuurilaitoksista, eri aineiden opettajia kouluista, nuorisotyöntekijöitä, tutkijoita ja päättäjiä. Ihminenhän rakentaa suhdetta maailmaan, josta ei tiedä mitään siihen tulevaan. Ja meillä on luontaisesti sellainen perimmäisiä asioita, mitä meillä kuitenkin on halu kokoontua, yhteisöllisyys. Ja Helsinginkin tavoitteena on rakentaa tätä yhteisöllistä Helsinkiä, yhteisöllistä kaupunkikulttuuria meidän nopeasti kasvavaan pääkaupunkiin. Mikä tästäkin ajasta jäljelle jää, on kuitenkin kulttuuri. Kukaan ei tule muistamaan tämän vuoden viitekorkoja tai sitä dramatiikkaa, joka talouteen liittyy. Kansakunnat nousee kuitenkin kulttuurin avulla. Ja sen uskon, että meilläkin kulttuuri on se Helsingin kurma, joka vetoaa. Mä olin itse käymässä itse asiassa tällä viikolla tai viime viikolla Liverpoolissa, joka on käynyt varsinaisen ison muutoksen lävitse. 4 vuosikymmenessä kaupungista lähti lähes 500 000 ihmistä. Liverpoolhan on siis Helsingin kokoinen tänä päivänä. Ja mitä he tekivät? He eivät lähteneet, vaikka ajatuksena oli, että puretaan ne vanhat rötiskät, vanhat rahtilaivojen varastot pois siitä, niin hehän rakensivat tämmöisen Doc Albertinan, joka valtava, kuinka monta kymmentä tuhatta neliötä siinä on, mutta uskomattoman hienon ranta-alueen, ja täyttivät ne kaikki makasiinit kulttuurilla, eli he elvyttivät sen kulttuurisen perinteen. Sitäkään en itse asiassa tiennyt sinne mennessäni, että tänä päivänä Liverpool on kolmanneksi suosituin kulttuuri- ja turistikaupunki koko Englannissa. Edelle menee vain Lontoo ja Edinburgh, ja Liverpool on heti kolmantena. Heidän museoissaan käy tänä päivänä lähes 3 miljoonaa tai ylikin 3 miljoonaa ihmistä. Ja se on paljon se tosiaan, koska nyt puhutaan Helsingin kokoisesta kaupungista että tällainen kävijän määrä. Kulttuuri antaa meille iloa, päästään asioista yli
Ja myös sitä, että me saadaan kulttuurin avulla sitä kykyä kohdata vastoinkäymisiä. Vaikka Suomi on monessa suhteessa onnellisin kansakunta, menestyvin yhteiskunta ja pärjätään vaikka missä mittelössä, niin näyttää kuitenkin, että sit kun kohdataan pahoinvointia, niin ne putoamisen luvut ovat myös kovat ja niistä ei helposti nousta. Ja siinä mielessä minusta humanismi ja kulttuuri on ehkä se, mitä me tarvittaisiin vielä lisää, että meille tulisi sitä sielun avaruutta. Alusta lähtien HIMO on toiminut erittäin keskeisenä foorumina ja keskustelupaikkana, jonka äärellä on syntynyt ideoita ja oivalluksia, siemeniä käytännön kulttuuri- ja taidekasvatustyön toteuttamiseen. Ja tällä kertaa olemme kokoontuneet uteliaana tänne kulttuuriareenan Gloriaan tutustumaan taiteeseen monipuolisena ja antoisena oppimisympäristönä ja keskustelemaan tulevaisuuden koulusta ja inspiroivasta oppimisesta. HIMO on luonut yhteyksiä ja yhteistyökuvioita eri toimijoiden välille, ja näistä monipuolisista ja monitahoisista kohtaamisista on kummunut tärkeitä nuorten hyvinvointia parantavia ajatuksia ja jopa konkreettisia toimenpiteitä ja yhteistyöprojekteja. Viimeisinä niistä voisi mainita ensiaskeleitaan ottavan Minä unelmista arkeen ja takaisin -hankkeen, joka on suunnattu peruskoulunsa juuri päättäneille nuorille, jotka hakevat vielä tulevaisuuttaan. Taiteen ja kulttuurin avulla he voivat peilata itseään ja toivottavasti myös löytävät omat rajattomat mahdollisuutensa. Hanke toteutetaan Annantalon ja Helsingin opetusviraston yhteistyön. Tärkeää onkin, että jo pienestä pitäen annetaan unelmia ja että kulttuurinen kasvatus lähtee jo mukaan lapsuudesta lähtien. Kulttuuri ja esteettinen osaaminen täytyy olla minusta osa yleissivistystä. Tänä vuonna HIMO-seminaarissa juhlitaan erityisesti valtakunnallista lastenkulttuurin yhteistyötä ja lastenkulttuuriverkoston keskusten verkosta Taikalamppua, joka täyttää 10 vuotta. Juhlavuoden kunniaksi seminaarissa on mukana runsaasti verkoston tuottamia työpajoja, joissa pääsee tutustumaan eri puolella Suomea kehitettyihin taidekasvatusmenetelmiin käytännössä. Onnea siis ja pitkää ikää Taikalampulle! Helsingin kulttuurikeskuksen rooli ja merkitys pääkaupunkiseudun kulttuuri- ja taidekasvatustarjonnan yhteenkokoamisessa on keskeinen. Tiivis koulu- ja taidetoimijayhteistyö luo mahdollisuuksia laaja-alaisen ja palkitsevan toiminnan käynnistämiseen ja ylläpitämiseen. Kultus.fi-portaali, opettajan kulttuurikalenteri ja Kulttuuri ja kouluihin -hanke yhdistävät kaikkia kaupungin peruskouluja ja taidetoimijoita kulttuuriopetussuunnitelman tavoitteiden mukaisesti. Samankaltaisia COPS-hankkeita on käynnissä useissa Suomen kunnissa ja tulevaisuudessa niiden määrän odotetaan lisääntyvän. Minusta oli hienoa, että tämän taiteilijakoulussa -hankkeen avulla siis meillä oli mahdollisuus tuoda taiteilijoita kouluun, oikeita taiteilijoita, jotka antoivat sinne osaamistaan. Ja taiteen avulla tutustuttiin aika vaikeisiinkin asioihin. Siellä oli teemana rakkaus, kuolema, moraali, pahuus ja kauneus. Moniammatillinen koulujen ja kulttuuri- ja taidelaitosten välinen toiminta tarjoaa uusia oppimisympäristöjä ja rikastaa opettajien ja muiden kasvattajien työtä. Samalla se lisää lasten ja nuorten kouluviihtyvyyttä ja luo oppimistuloksia parantavia sosiaalisia tilanteita ja oivalluksen mahdollisuuksia. Tässä 4. HIMO-seminaarissa pureudutaan taiteen ja kulttuurin lisäksi tieteeseen ja teknologiaan, etenkin opetuksen näkökulmasta. Uudet sovellukset ja laitteet luovat uusia mahdollisuuksia myös taide- ja kulttuurikasvatuksen kentille sekä eri oppiaineiden päivittäiseen opetustyöhön. Esimerkiksi laajasti myös koulumaailman levinneen 3D-tulostimet tarjoavat oppilaille mahdollisuuksia toteuttaa omia luonnoksia konkreettisiksi esineiksi helposti ja nopeasti, ja samalla voidaan testata niiden toimivuutta ihan käytännössä. Olemmekin täällä jo alkaneet puhua siitä, että mikä on se tulevaisuuden koulu. Opetusviraston tulostavoitteena ensi vuodelle on asettaa tähän selkeä hanke, joka lähtee eteenpäin viemään sitä, että minkälainen se voisi olla, mitä kaikkea siellä koulussa pitäisi tapahtua. Toki koulu on kehittynyt, mutta vielä koulu on tänä päivänä oikeastaan hätkähdyttävän paljonkin. Se muistuttaa mun nuoruuteni kouluja, 67-luvun kouluja, pulpetti, liitutaulu. Me kuitenkin kasvatetaan nuoria
jotka tulevat työelämään 2025-2030 ja lähtevät sieltä 2075-2080. Ja siihen maailmaan meidän täytyy tarjota niitä elämän eväitä. Eli toivottavasti, kun mietimme tätä tulevaisuuden koulua, minkälainen se on, millä seuraavina vuosikymmeninä valloitetaan PISA-menestys ja luodaan parhaat edellytykset, se kivijalka nuorille, niin minusta siellä pitää olla todella vahvasti myöskin kulttuuri mukana. Se antaa näkökulmaa, se laajentaa sitä näkökulmaa ja kykyä käsitellä asioita sekä kykyä oppia uutta. Lämpimästi tervetuloa tähän Himoa 4-seminaariin Helsinkiin jakamaan ajatuksia, oppimaan ja kokemaan uutta ja keskustelemaan tieteen ja taiteen kohtaamisesta opetuksessa ja oppimisessa. Lämpimästi tervetuloa. Hyvää seminaaripäivää. Kiitos.